Onko sinulla kysyttävää? Oho. Auta parantamaan Windowsin suojausta. Anna palautetta. Enkä anna. Hae ohjeita. Enkä hae. Minä et semmosia mene ottamaan. Ei. Anna sivustojen käyttää kieliluetteloita paikallisesti merkittävän sisällön tarjoamisen. En anna. Anna Windowsin parantaa aloitusta ja hakutuloksia seuraamalla sovellusten käynnistyksiä. En anna. Näytä ehdotettua sisältöä asetukset sovelluksessa. Enkä näytä. Voi hyvää tavata. Yleiset. Diagnostiikka. Paranna käsinkirjoitusta ja kirjoitusta. En paranna. On kaatetut kokemukset. Ei mulla ole semmosia kokemuksia ollenkaan. Ota tämä asetus käyttöön. En ota. Uskon nyt. Palautetihennys. Ei pidä paikkaansa. Perehdy tietosuoja vaihtoihin. Elä valehtele. Sijainti. Mitä se sulle kuuluu? Kamera. Mulla on niitä montakin. Mikrofoni. Niitä on 10. Ilmoitukset. En puhu niistä mitään. Tilitiedot. Yhteystiedot. Minä ohitan ne kaikki. Puheluhistoria. Piruka se sulle kuuluu. Viestit. Ei niitä avata sullekaan. Taustasovellukset. Mitä ne on? En minä tiedä. Sovellusdiagnostiikka. Voi hyvää tavata. Automaattiset tiedostolataukset. Ei pidä paikkaansa. Kuvat. Ne on poistettu kaikki tästä koneesta. Videot. Ne on kaikki rakkauselokuvatkin poistettu. Tiedostojärjestelmä. Onko tässä semmoinenkin? Valitse, mitkä sovellukset voivat käyttää tiedostojärjestelmää. Stikkunotes. Ei käytössä, ei. Painu sinä stikkunotes, huitsin ne vanha. Näin mä oon kaatani. Ai. Saa nähdä. Oi. 5 miljoonaa tiedostoa on tarkistettu jo. Mistähän pirusta se ehtii näitä oikein? Pitikin ruveta tätä vanhaa romua, mitä olevin nää entraamaan, niin voi herranjestas. Tein puhahtaa asennuksen ja mä laitan vanhaa romua. No, se heräsi henkiin kuitenkin, että en minä viitsistä enää tämän jälkeen. Ei onnistu laulaa Eino Grön. Joo. Kyllä. Omituinen ilma. Kerta kaikkiaan. Voi. Huitusta lapsetta kuuluu aina aika ajoin. Joo. Tulostin ruokalistan. Soitin kaverille, että mulla on nälkä. Vaikka sen ei huomenna olisi pitänyt tullakaan, mutta se tulee nyt sitten. Ensi viikolla on
vapaapäivä, minä annan silloin vapaapäivä hänelle. Joo. Porukkata olisi tullut kyläilemään, mutta kun niillä onnettomilla oli kesärenka, niin ei siellä parane lähteä semmoisilla lipoksikailla lähteä ajelemaan. Pakkasta lupas yöksi, niin se on semmoista. Se on semmoista tämä talven loppu. Täh? Niin, niin. Mitä sinä katot siinä? Ei ruveta mihinkään semmosia hommia. Ollenkaan, ei, ei. Ei, ei. Iso mies lähti lenkille. Käveli varovasti kuule. Kun on tekonivelet lonkissa ja sillä, niin tämä tsukka, kun ukko lenkäs, niin sieltä lähtisi nivelit pois paikalta. Joo, tää on tämmöstä. Mitä se tuo tuota kömpii penkan läpi te juman kautta? Kukahan se lie on? Täytyy katsoa, kuka se on. Kohtahan se selviää. Jaa, se on tuosta, joo. Tälläkin mulla on se ikkunan leveyden kelopuu roikkuu ulko parvekkeen. Voi herranjestas. Rikas mies lähti mersuautollaan ajelemaan. Joo. Vähän aikaa tuolla rakennustyömaalla tuon, kun olen rakentanut tuon sisäänkäynnin eteen semmoisen katouksen vielä. Sitä ne on pojat rakentanut. Joo. Kyllä. Voit jatkaa työskentelyä laitteen tarkistuksen aikana. Enkä jatka. Hei, kato jumankaan. Sehän on loppu nyt. Windows Defenderin tarkistustulokset ja mitä se puhuu, perkele. Windows Defenderin virustorjuntan tarkistin laitteen. Uhkia ei löytynyt. Eihän minä, se on alunutkaan. Aha. No niin. Saa nähdä nyt. Tämä pannaan naftaliiniin tämä vanha kone nyt sitten ja valtavat määrät ohjelmistoja poistin kokonaan ja pannaan vaan se salakkuun semmosena, että muinaismuistona. Juuri nyt. Tässä se on historiallinen kuva mustasta aukosta julki. Voi hyvää tavata, minkälainen se on. Tulirengas pimeydessä. Voi hyvää tavat. Olisiko se tuosta leikattava pois? Otetaan se tuonne talteen ja jos sitä tehdään, saa joku semmoinen erottissävyisen jutun tehtyä. Niin pistetään se tuonne talteen. Noin. Eikäs myös sitten jääti. Joo, se on nyt sitten tässä. Halipat sui.